Jo joutui armas aika ja suvi sulhoineen. Kauniisti joka paikka koristaa rukkaanen, kukkanen. Joo, voi vittu tätä Suomea taas. Joku mies, isä haluaa, että Suvivirttä. Ei sais laulaa koulusta jotain sinne. Mitä vittua taas? Mikä meitä suomalaisia vaivaa? Minä rakastan Suvivirttä. Tulee aina lapsuus mieleen. Musta tuli nasta laulaa, kun tietysti alkaa pitkä kesäloma. Pitäis tääkin nyt tämmöisestä yhden ukon mielipiteessä panna Suomi sekaisin. Voi vittu, tässä olisi vähän tärkeämpikin asioita mietittävänä. Et kyllä jumalauta on jollain murheet. En mä ymmärrä. Ei moni muukaan varmaan. Eiks me vittu elämässä muuta kuin valittaa? Joka vitun asiasta. Me ollaan muutettu suomalaiset valitettavasti osa kummalliseksi. Kummallinen minäkin olen ollut aina sitä kieltä. Mut jotenkin, en tiedä. No, paskat mä siitä välitän. Olen Gulliver matkaaja huoleton. Menen mettään mutisemaan, siellä on hyvä olla. Ai kun on kaunista. Hei hei.